No niin, moro. Mä oon Mr. Skele ja... Mä teet Pigman 12. Ja... Tää on meidän eka Let's Play ja... Älkää nyt välittäkö tästä pienestä lagista, se kyllä loppuu kohta ja... Eiköhän aleta hommia. Mä tein äsken graffille. Ja... Mä niin nyt kuvaan Bandicamilla. Muuten tämä The Pigman kuvaisi Frapsilla, mutta sillä nyt tuli joku ongelma siinä, niin seuraava jakso tulee Frapsilla. Mä katsoin vähän koplestona. Käy saakka vaikka puuta. Joo. Tehdään siihen taloon siihen, mistä me spawnattiin. Joo. Puuta näkyy vissi. Vittu. Huh. Hello, Slime. Tuu muumihasta vittu. Mä löysin rautaa. Tämä Slime. Aka, mä teen meille nopea nämä kivikampet. Tai mitkä nää on. Okei, raudat. Vittu, täällä kuuluu pelkkiä Slimeä ääneen. Voi saatana vittu. No, Vitu Slime taista vittu. että nää kuolit ja No meinasin. olisi ollut aika hyvä aloitus. Katsotaan sielusta. Mä voisin... Mä teen nyt furnisen tohon. Rauhat. Eihän tuu yö. Ootapa. Taitaa... Ei vielä onneksi. Mä tapan possuja. Possu. Mä oon teurastaja. Vittu mä haen tuolta. Missä se? Missä nää oot? Täällä jos. Mutta mä haen. Näeksä mut? TPtä sitten mulla. Vittu mä hain tuolta. Vittu noita vittu. Tai etin nyt tänne sen. Lampaita. Tapan. Tai ota villan. Tai mä voin TPtä sulla, jos tehdään jonnekin sinne talo. Täälläkin on vaan Slimeä. Missäköhän mä näkkin ne lampat? Se oli semmonen vitun paska laki, niin mä en. Missäköhän mä ne lampat noin? Anyway, mä hain jostakin muuta. Mä oon nyt tuolta. Eti mullua. Eikö mä teen nyt äkkiä tämän yhden jutun. Voihan vitsi. No missä nää oot? Tuu tänne mulla. Mä hakkaan tällä tätä puuta.
Kuka hiljaa? Onko sun vieressä sun pikkuvelit? On. Tuolla on aavikko. Mennäänkö vaikka sinne käymään? Näköhän ne olla sairaan. Vai missä ne oot? No siellä, näetkö sä minne me spavannattiin? En mä muista missä se on. No eti sinne, me ei jonnekin taaksepäin vaikka. Mä menen nyt jonnekin tänne lähelle tykkään talo. Taloa? Niin. Eti joku hyvän talopaikka, mä voin olla sinne vaikka kohta. Tässä on ihan perus. Tehdään aluksi yhtenä talo. Sano, jos mä tuon sitten ruokaa sinne samalla sinne sitten sulla. Tehdäänkö nyt äkkiä tämmönen pikku hökkeli vaan tähän? Eikö tee kunnon talo, että ei mitään. No kun ei jaksa hakea puuta. No kyllä nyt haet. Mä löysin ravinen tuolta. Ai eipä ollutkaan ravinen. Tuunko mä sun luo? Häh? Tuohon tulee ovi auki. Tuleenko? No vaikka. Onko mä tuun alle? Tehdä isompi. Ootapa, tästä tulisi tommonen hyvä kulma. Jos ei se ole hyvä, niin mä sitten rikon sen eteen paremmin. Joo, seuraavan jaksot kuvat sinä. Joo. Koitetaan saada siihen mennessä se kuntoon. Ai niin, täällä on näitä lampaita. Mä tapaan näitä meille. Saan sängyt. Mulla on kengät. Mä otan niin villaa, että kummallakin on niin. Tää video alkaa kohta ollen tässä. No, montako minuuttia? En oo laske. Vissiin 6. Ihan, mutta aletaan sitten, kun mulla toimii se frapsi, niin ainakin sen. Paljon se olikaan. Niin, puolen tunnin. Pitää välillä olla. Sun pikkuveli ääni kuuluu. Tuppa tänne. Missä nää oot? Missä nää oot? No tällä talolla, mutta tuppa nyt tänne. No. No lopetetaan video. No, oota. Noin. No ihan hyvä. Joo. Nyt se olisi moro. Moi.